eli saatiin katto auki ja meillä on nyt kanssa tää meidän avo smartti. Ja mihin päin me ollaan menossa? Nyt mä mennään ihan ensin tänne tota Tervasaareen. Musta meidän pitää ottaa pikku happihyppely tähän alkuun ensin, että me selvitään tästä Helsingin hulinnasta tältä päivältä. Koska sit kun me mennään tuonne keskustaan, niin sit tulee ihan... Joo. Aloitetaan tälleen aamukulle rauhakseen tässä. Ja just niin. Katsotaan mitä ilta tuo tullessaan. Toivottavasti saadaan joku vieraskin tähän vielä. Niinpä, niin. Siis varmasti saadaan. Joo. Ja hyvä vieras saadaankin. Kyllä. Tähän parkkeerattiin Tervasaareen ja kattokaa taas mihin Katri iloisesti parkkeerasi tuon auton keskelle kävelytietä. Mä sanoin vielä Katri, että tähäks sä tän jätät? Juu, kato, tässä on ihan hyvä. Ei sitä nyt kato, ruveta etsimään mitään parkkipaikkaa, kun tuolla on ihan täyttä, niin kato, jätetään vähäksi aikaa. Toi on niin pieni, että tosta pääsee joka paikasta ympäri. Hei, mutta nyt me tullaan tämmöiseen Savurta-ravintolaan. Tää on mun mielestä yksi ihanimpia ravintoloita, että jos haluaa siis Helsingissä kokea jotain vähän eksoottista, okei, ehkä niinku maalaisille täällä ei ole kauhean eksotista, koska täällä just nimenomaan pääsee maalle. Et mun mielestä kaikkien kaupunkilaisten ja turistienkin pitäisi tulla tänne. Täällä pääsee tämmöiseen maalaistunnelmaan. Kyllä. Ja tämähän on siis, niinku, tää oli tuttu rakennus Vintia TV-sarjassa. Tässä kuvattiin Tervasaaren kesäteatteria. Ja sitten muutenkin tämä koko alue on tosi mahtava. Siis tässä näkee kaupunkia ympäriinsä, tästä näkee niinku, Uspeskin katedraalin, sitten tästä näkee Pohjoisrannan Helsingissä. Tää on siis aivan mahtava. Tuolla on niin, niin upeita maisemia ja näkee tuota hienoja kato, kalliita veneitä ja sit näkee noi jäämurtajat ja sit ihania laivoja ja tää on tosi kaunis. Tää on tämmönen sopiva pieni kävelyreitti tässä, kato, että menee ympäri tätä Tervasaarta, niin tänne kannattaa tulla ehdottomasti niin käymään. Tää on aivan ihana paikka. Tullaan tänne oikeastaan niin kuin kaikkien turistien suosimalle paikalle, Kauppatorille. Tässähän on siis kuninkaanlinna, siis tässä on kuninkaanlinna, kuningas, siis presidentin linna. Tää on ihan oikeasti mahtava kesäpaikka. Ainut mikä mua ärsyttää täällä on nämä lokit. Ja sitten mutta täällä on siis tosi paljon turisteja ja sitten täällä on tuossa on toi tuomiokirkko ja sitten täällä on nämä isot laivat ja tässä on tää Espoon puisto, mikä on aivan ihana. Et siis täällä on aivan mahtavia näitä. Mikä sä oli sun lempipaikka tässä, niinku, tässä keskusta-alueella? No täällä keskustassa on hirveen huljaa, mutta mä tykkään kesäisin käydä niinku lenkkeilemässä tuolla Hietaniemen rannassa. Okei, no mut sit me voitais sinne mennä seuraavaksi katsomaan. Loistavaa, se on meidän ihana paikka siinä. Oltiin myös hiatsuun ja yhtäkkiä me törmättiin meidän vanhaan tuttuun eli tervetuloa meidän Rontsoon vieraaksi. Näin niin kuin yhtäkkiä yllättäväistä. Kiitos, joo. Tää tuli vähän äkkiä. Joo. Tähän mahtoi. Me katsottiin, että kuka se tuolla istuu. Että sehän on Elina. Nyt pysähdytään. Just niin. Saitte samalla vatsa täältä ruokaa. Joo, ja meillä on ollut Katrin kanssa tässä kevyt linja. Ainakin tää viikko olisi pitänyt syödä pelkkää salattia. Niin tästä taas vedettiin kuule kunnon nepalilaiset naamari. Ja olo on kyllä niin ähky, että... Oikein taas kunnon oikein naanleivät ja kaikki. Joo, terveellisellä linjalla. Joo, no mutta Rootsun jälkeen alkaa sitten tiukka paasto. Just, joo, kyllä. Hei, nyt te samikset siinä. Niin, olette ihan... Tarkoissa. Niin, kyllä. Niin Elina, mitä sun kesään kuuluu? No, mullahan on ihan laittomasti lomaa tänne kesänä. Mä oon ihan törkeästi vaan siis todella paljon vapaalla. Mutta mä en suostu ottaa sitä huonoa omatuntoa, koska kerrankin on tämmönen vaihtoehto, että mä voin oikeasti olla koko kesän vapaalla. Kun mä teen syksyllä sitten taas kuitenkin 2 tuntia, niin mä ajattelin, että mä hitsi näin. Et nyt vaan sitten lomailua. Sen takia sut tuli helppo täältä pongatakin. Joo, ei mulla ole mitään tässä kohdassa. Täällä päivät pitkät istumassa. Siirrettiin just toi Elinan pisse tonne sivuun, ettei tuu kuvaa. Mitäs tän kesän kuuluu terassa ja... Ai mahtavaa! Nähdään tässä vaan illallakin. Joo, me tullaan tähän! Onks sä vielä siinä tuolilla vai pöydän alla? Niin, tässä ei ole nähtävästi ehkä pöydällä. Joo, tanssimassa. Aikuista naista. Kyllä. No hei, nyt kun Helsingissä ollaan, sähän et oo täältä alun perin kotosi, mutta mikä on sun lempipaikka Helsingissä? Voi. Tekis heti mieli sanoa perinteiset suomenlinnat ja muut, mutta se suokki on ehkä oikeastikin sen takia, että mä oon saarista kotoisin, kun mä oon Kaskisista, niin se on saari, pieni kaupunki
saari, niin sen takia se meri on ihan mahtava, että se on tässä vieressä. Kyllä. Niin se on kyllä todella jees. Mutta kyllä mä tykkään tästä, me ollaan nyt tässä kampin huudeilla, niin tää on aika jees, koska voi olla tässä tavallaan ihan ytimessä, mutta silti kun tässä on joku puisto, niin se on hyvin hiilinen ja rauhallinen paikka. Tää on niin pikku pitäjä tää meidän Helsinki. Se on kyllä hyvä. Muutama askel tuohon päijästä on ihan keskellä ja kaupat ja muut siinä käsillä. Se on muuten ihan totta. Niin on. Mutta kysyä, että saatko sä täällä rauhassa kulkea kadulla vai tuleeko ihmiset hirveästi? No hei, en mä oo mikään Sauli Koskinen. Mulla on ihan easy. Hiljaa. Kyllä tätä. Joo, saa todellakin. Joo, joo. Mitä hätä. Sitten jos on oikein tälläinen ja menee johonkin yökelle, niin sitten voi kiinnittää huomioon. Mutta jos on ihan perusverkkareissa, niin ei mitään paniikkia. Joo. No, me ruvetaan taas kohta innolla aloittamaan PP-tutkaa, koska Big Brother alkaa ja sä juonnat sen tällä kertaa yksin. Millainen haaste se on? No se on kyllä onneksi oikeasti tosi iso ammatillinen haaste. Siis 1.5 tuntia live-lähetystä, live-yleisön edessä, niin se on aika pitkä suora lähetys. Se on hitosti asia. Tuo on tommonen tuo PP, että siinä on tosi paljon semmoista nippelitietoja ja faktaa, mikä pitää mennä just. Että se ei voi mennä yhtään siitä sivusta, vaan se pitää mennä just oikein. Niin mä oon kyllä innoissani, kyllä mä jännittääkin, mutta silleen hyvällä tavalla, että on jänskää mennä tekemään, koska nyt se on kokonaan muukasta. Jos mulla on vähänkin huono ilta, niin mä en voi yhtään nojata siihen, että toi toinen kantaa. Niin. Vaan mun pitää oikeesti olla tosi hyvä joka sunnuntai. Niin sun täytyykin, koska sit me muuten sanotaan susta pepe. Niin, me arvioidaan myös sua. Ei oo ollut ihan Viitasen paras päivä. No mut sä teit 2 vuotta ekstraa, niin onko semmonen helpotus nyt, ettei tarvitse ekstraa tehdä tänä vuonna? No joo, sekä että kyllä se oli mun lempilapsi, se on tosi ihana lähetys tehdä, mä tykkäsin siitä tosi paljon, mutta sen takia on vähän vaikeeta. Sitten ihan loistavaa, Kristal tulee tekemään sitä, joka on just oikea tyyppi siihen. Kristal on itse BB-fanaatikko, mikä mua jännittää jo nyt sen puolesta, että miten se tulee selviämään siitä, että sillä on varmaan aikalaan tunteet pelissä. Ja sitten se on oikeasti siellä talolla joka päivä ja menee niin sisälle siihen elämään, että mä luulen, että sosiaalimelma tulee sillä olla aika nollissa syksyllä. Varmasti. Onko sinulla mitään paljastuksia meidän tulevasta TP:stä? Onko sinulla mitään tietoa näistä uusista tyypeistä? Tai onko sinulla semmoista, että mitä sinä haluaisit sinne? Onko sinulla jotain, niin kuin, jotain tyyppiä, minkä sinä haluaisit, että toista tänä vuonna talossa? Sauli. En lähde. No Katri sitten. Joo. Kyllä, mähän olisin ihan mahtava sieltä. Voi hitsi, mulla on kaikenlaista mehokasta tietoa, mutta Niin, se on niin salaista. Niin. Semmoinen juttu mulla on, mitä niinku ootan todella suurella mielenkiinnolla, että se ryhmä, mikä sinne laitetaan, niin siinä on semmoinen niksi, että se tulee olemaan oikeasti aika yllättävä. Okay. Se on semmoinen, mistä niinku itse mietin aluksi, että ei hitsi, että meinaatteko oikeasti, ai oikeasti näin. Sitten kun tajusin, että okei, joo, tää todellakin kannattaa tehdä, niin veikkaan, että mitä mä nyt sanoisin silleen ympäripyöreästi, draamaa tulee riittämään. Oi, ihanaa. Ja varmaan herättää keskustelua tää uusi käänne ja niksi. Joo, kyllä. Siis heti, koska se on niin saman tien kikokkissa nähdään, että okei. Ihan mahtavaa. Onks täällä vielä samalla paikalla? Joo, on samalla paikalla, mutta se tulee kyllä muuttumaan. Niin kuin aina. Niin. Ihan mahtavaa. No hei, mut ihanaa. Me jatketaan, päästetään sut juomaan sitä siideriä takaisin. Vettä tietysti. Vettähän siinä vain oli. Katri, otetaan tässä ehkä muutaman drinksut, et jaksetaan taas. Ei, mä oon autolla. Hei, tossa joka tossa parkkeerattu taas ihan väärin. Niin me jatketaan nyt matkaa sinne Hiatsuun. Ja me nähdään Elina ihan vähän ajan päästä BP:ssä. Kiitos Elina. Ihanaa, kun kiitos, tulit meidän vieraaksi näin hyvällä varoitusajalla. Turvallista matkaa. Kiitos. Kiitoksia. No niin, eli nyt me ollaan tullut tänne niinku Hiatsun rantaan. Täällä mä kävin aina ennen kesällä, lenkillä, kun mä asuin Töölössä. Ja tää on niinku ihana paikka. Mä monta kertaa tulin tänne vaan kuule istuskelemaan ja katselemaan verta. Ja täällä on aina sorsia ja joutsenia ja kaikkea. Täällä ei ole ikinä hirveästi porukkaa. Täällä saa olla aika rauhassa. Ja tuolla takana näkyy Hietaniemen hautausmaa. Ja tää menee tosi hyvin, kun tää hiekkatie kiemuttelee tätä niinku merenrantaa. Että tää on kyllä ihan mahtava lenkkipaikka. Niin on. Ja sit talvellakin mä oon täällä käynyt kävelemään. Talvelta on taas tosi hieno, kun tää meri on jäässä. Ja sit just aurinkoisen päivällä, niin tänne on ihana tulla kävelemään. Tätä paikkaa mulla on kyllä niin ikävä. No niin, nyt mä ollaan menossa sit mun lempipaikkaan. Koska Sauli sai esitellä omansa, niin mäkin esittelen omani. Koska mehän on asuttu Saulin kanssa siis molemmat niin siis vuosia jo Helsingissä, joten meillähän on siis todellakin tietysti muodostunut lempipaikat. Ja mun lempipaikka itse asiassa on tässä vieressä, siis Töölönlahti. Ja me tultiin just oopperan ohitte, ja tästä on mun mielestä ihan siis kans kauneita Helsinkiä.
kaunista. Tää on mun ihan lempipaikka. Mä sit taas lenkkeilen täällä. Jos Sauli lenkkeilee siellä, niin mä lenkkeilen aina Töölönlahteen. No en nyt aina. Siis kyllähän mä tykkään siitä Saulin paikasta kanssa, mutta mä en viitti sanoa samaa, niin mä sanon nyt sitten. Ja tää on ihana tää Sinisen huvilan kahvila. Siis aivan mahtava paikka. Täältä saa maailman parhaita kaikkia leivoksia. Ja siis täältä on vaan niin ihana istua oikeesti. Nyt täällä tuulee niin paljon, nyt on vähän viileä, mutta muuten niin... Tää näkyy koko Töölönlahti täällä takana ja tuolla näkyy Finlandia-talo. Siis tää on aivan ihana. Mä suosittelen kaikille tulemaan tänne. Tää on niin kiva oikeesti. Nonni, ja nyt on kuulkaa meidän Roadshown päätös täällä. Viimeisenä vieraana Vappu Pimiä, viimeisenä, mutta ei vähäisempänä missään nimessä. Tervetuloa. Pääsiks mä niinku finaaliin? Saat finaaliin. Sä voitit tän. Mä piti aikoinaan voittaa Tanssii tähtiin kanssa kisa, mutta mä en voittanut ja nyt mä pääsin. Tän sä voitit. Joo, onneksi yes, olkoon. Kiitos. Lahja tulee kohta. Palkinta. Mä odotan sitä. Saanko mä ruokaa? Saat ihan kohta. Okay, hyvä, hyvä. Se on nykyään mulle hyvin tärkeää, että on ruokaa. Niin mä käsitin joo. Kyllä, kyllä. Että paikka, jossa on ruokaa, muuten en suostu. Mutta on ihanaa, että päästiin olemaan. Ja Vappu sanoi, että tehdään tää sit sillä alta pois, että mä pääsen kotiin vielä leipomaan muffinsseja. Sitäkin täytyy tehdä, muffinssejakin täytyy leipoa. Tätä leipominen pitää naisen ja miehen tiellä. Siis kyllä. Meillä on itse asiassa muistoja siitä, kun me oltiin viime vuonna Amerikassa, niin sä olit jo silloin meidän vieraana, että sen takia sä oot ihan spesiaalivieras. Oi ihanaa. Mä just ajattelin sitä, että viimeksi kun me tehtiin tätä, niin me oltiin suurlähetystössä Bel Airissa. Kyllä. Nyt me ollaan melkein suurlähetystössä Kaivopuistossa. Vähän on eri huudit nytte. Kyllä, kyllä. Mutta ei yhtään huonommat huudit. Kerros missä me ollaan ja me ollaan itse asiassa lähellä sun kotia. Me ollaan täällä Kaivopuistossa ja Karusel-nimisessä kahvilaravintolakompleksissa. Ja Kaivopuisto on mun yksi ihan favorite mestä, koska mä tosissaan asun täällä. Mä eka ajattelen, että mä tulen tänne hienomielinen sekään. Mä en tiedä oikein, että sovitko tänne joukkoon. Mutta mä nyt olen... Oot sopeutunut? Kyllä mä yllättävän hyvin olen sopeutunut tänne, kato näiden mummeleiden kanssa. Siis asuan tämän toki nuoriakin, mutta onnittava hyvin on sopeutunut. Ja se, että siis itse asiassa oikeasti tapahtui just niinku tässä ihan niinku lähiaikoina sellainen, että miksi mä taas rakastuin, että miksi mä rakastan olla tänne. Tää tuoksuu meri. Se on ihana. Tää on niinku kesäisin niin ihana paikka. Käytkö usein tässä Karusellissa istumassa? No tässä on näitä eri kahviloita, että tässä Karusellissa, siis mullahan on näitä pissaputkia tässä näin matkalla. Kato, kun tää mun lapseni painaa mua aika paljon, kun mä käyn juoksemassa. Niin mulla on sitten mä tikkaan näitä kahviloita tässä rannassa ja sitten toinen suosikki on tuo mattolaituri tuossa vieressä. Koska mähän en siis juo kahvia normaalisti lainkaan, niin. Mutta mulla on tullut raskaana ajassa joku ihme juttu. Ja mun pitää saada tuo mattolaituri Lahteen aina silloin. Ai jaa. Siinä on joku ihan ihme juttu. Kun mä muistan silloin, kun kesällä, niin viime kesänä on ollut jotenkin vaan... kylässä, niin sanoit, että ei tuo kahvia tai jostain teetä. Kyllä, ja kyllä. Nyt oot sitten ruvennut juomaan. Nyt on ruvennut tällaisen paheiden teille, että ihan kerran viikkoon saada juoda yhden latin. Ihan niinkin törkeä on. Kyllä, kyllä. Ihan siis todella vaarallista. Kyllä on mennyt siis sun elämä täysin hungimalle. Kyllä, kyllä. Tässä ihan täytyy jotain riihäti alkaa myös. Ihan kohta, kyllä. No hei, kerro mitä sä oot tehnyt kesällä. Me käytiin itse asiassa äsken moikkaamassa sua tuolla Voisella. Sä oot ollut kesätöissä. Ja kyllä. Sitten sä oot myös samalla kuvannut siis uutta TV-ohjelmaa. Joo, siis musta on ihanaa, että mä oon ollut 34-vuotiaana kesätöissä. Mun mielestä se on niinku virkistävä. Kesäheinänä. Niin, kesäheinänä. Ihan semmosena kesäheinänä siellä heilunut koko kesä ja heinäkuun itse asiassa. Ja palannut radioon 1,5 vuoden tauon jälkeen radiostudioon tekemään sitä niinku lähetystä sieltä. Ja ollut tosi kivaa. Ja sen jälkeen, kun oon täyttänyt 30, niin se muuttuu itse asiassa aika paljon paremmaksi vaan. Niin. Kato, sit vaan niinku... itsestään paremmin varma ja semmonen, tiedätkö, niin kuin ei ihan haittaa, jos vähän jotain selluliittia pyllyssä on, niin kaikki on niin kuin hyvin. Sulla ei tuskin sitä kyllä on, mutta en tiedä, miksi mä edes tällaista nyt tällä hetkellä puhu. No eikä minäkään tunnusta, herranjestas. En minäkään tunnusta. Mutta Kristiina, sä täytät 30 ja sä et oikein... Miltä tuntuu jäädä äitiyslomalle? Säkin oot ollut aina niin paljon töissä ja sua näkee paljon kaikkea. Miten sä pysyt siellä kotona? Niin. No en mä tiedä. Siis, mun täytyy myöntää, että mä oon saanut niin ihanin tarjouksia oikeesti mun lomankin ajaksi. Siis tuli kauhean ihania tarjouksia. Olisiko se kiva, että tällaista. Nyt mä oon vaan niinku sanonut, että ikävä kyllä mä en kohtaa. Mä oon nyt niinku, että mun täytyy ajatella nyt jotain toistakin ihmistä, niin mä en nyt vaan voi, että nyt mä oon nyt muutaman kuukauden. Toki mä en nyt ehkä pidä ihan sitä normaalia täyspitkää äitiyslomaa, niin kuin normaalisti pidetään sen, kun se vuoden suurin piirtein, niin mä kyllä varmaan palailen jo töihin tuossa heti ensi vuoden alkupuolella. Mutta sit silleen niinku pikkuhiljaa, että teen esimerkiksi pari päivää viikossa tai näin poispäin. Ja mies hoitaa lasta kotona sillä aikaa?
No kyllä tuo mieskin käy töissä, mutta onhan tämä herranen aika lastenhoitajia pullollaan. Että sitä vartenhan niitä on, niin, kaikki, kyllä, ja kaikki isovanhemmat ja kaikki löytyy, että se on hyvä tukiverkosto. Mutta en ole jättämässä siis lastani nyt mitenkään heitteille, että se tässä mainittakoon. Niin. Mutta että... No mutta nopeastihan sitä sitten jämähtää sinne niin kuin kotiin ja sohvan reunalle, kun jos ei niin kuin lähde sieltä vaan ja rupea tekemään sitä. No sano niin. Muuta, ja mä ainakin tykkään niin paljon noissa muffisseissa niin kuin leipomisen lisäksi syödä, että jos mä sitä vaan tekisin, niin eihän siitä tulisi mitään. Mähän istuisin siellä sohvalla ja vetäisin niitä milloin mustikkaa, milloin banaanisuklaa, kuulkaa ihan korit olkulla, niin ajatelkaa nyt. Ei me haluta sitä. Joo. No, mutta siis kesän kuuluu muutakin. Kerro, sä oot ihan alkuperäinen helsinkiläinen, joten sulla on tietysti parhaimmat vinkit, jos tähän Helsinkiin antaa. Niin, mitkä on ehdottomia sellaisia paikkoja, missä kannattaa Helsingissä käydä vielä tällä kesän? No, mä suosittelen tätä Kaivopuiston aluetta, siis uutta kotihuudia, niin suosittelen, koska täällä on ihan niin. Siis tuollahan on sellaisia, että mekin käyty miehen kanssa ihailemassa taloja, mihin meillä ei ole koskaan tullut varaa. Mm. Mutta helppohan ja hyvähän se on haaveilla aina. Kyllä. Mutta tuolla on niin paljon suurlähetystöjä, se on tosi kauniita. Mä oon just ajatellut, että siellä niin ulkomaisia vieraita, ollaan puhuttukin puolisemaan, ulkomaisia vieraita tänne, että ne näkee sitä kaunista Helsinkiä. Koska siellä on upeita jugendtaloja, siis arkkitehtuuria ja kaikkea, siis puistomaisia, on tosi kaunista. Ja sitten kun tässä on tää meri, niin tässä on ihana tehdä niin kuin lenkkiä, kävellä ja nautiskella tässä. Et voin kertoa, kun täällä talvelettiin parkkipaikka, että ei yhtään niin ihana kuin näin kesässä. Sen takia täällä kannattaa kesällä olla. Sitten toinen, niin kuin, että jos rantaelämää haluaa, niin mä en näistä hietsyistä näistä piirteistä, että mä en välttämättä sit tykkää sitä, että siellä mennään kaikki katsoa. Näin, niin mä suosittelen tätä Mystikkamaata. Se on musta ihana. Se on sellainen niin vähän perheranta, mutta mä oon siellä käynyt vuosikaudet ja mä tykkään siellä myös lenkkeillä. Niin Mustikkamaa on aivan ihana. Ja sitten mä suosittelen ehdottomasti niin Hakaniemen torja ja hallia. Ne on mun suosikkipaikka, koska mä rakastan Hakaniemen torja ja hallia. Siis mähän menen siellä mummelina. Käykö siellä aina hakea sun? Joo, mä menen mummelina kato siellä ihan Ja sitten on musta ihana, kun... Ja suosit luomua ja orgaanista. Suosin luomua ja näistä luomupaikoista, ja sanoin myöskin Kaivarissa sijaitsee tuossa tehtaankin tämmöinen aito kauppa, joka on luomukauppa. Okay. Niin siellä mä käyn aina tämmöiset pikkuruokaustukset hoitamassa kaikki niin kuin täällä. Mut sit musta on ihana päästä kesällä myös torille marjaustuksiin. Oi ihana. Mm. Ja sit yksi, mikä pitää kans sanoa, koska ollaan tässä ihan huudeilla, niin tosta lähtee Pihlajasaareen, siis toi potski, ja se on myös aika ihana paikka, jos toi mustikka. Niin sä oot ollut siellä Nunistirannalla. Kato, mä heti kiinni. Se on pikku hyvä. Niin. Siellähän se on. Ihan hänellä on kantakortti sinne lauttaan, kun hän menee sinne aina sit sille omalle pikkupuolelle. Joo, ja mä hypin Munasillan tuossa Uunisaaressa. Niin. Kato, että et joudu putkaan. Joo, no mut se on mulle joka toi tuttu paikka. Kyllä. Tän Rosson aikanakin Sauli on sanonut moneen kertaan jo, että jahan, no mä täällä taas joutuu putkaan. Mutta joo, tässä on ihania näitä kaikkia näitä ravintoloitkin, mitä on, että voi mennä lautalle, jos vähän haluaa niinku tämmösen pikkupyrähdyksen luksusta elämäänsä, niin sitten menee noihin ravintoloihin syömään. Se on, mitä noista saarista löytyy. Mutta on täällä kyllä, siis Helsinkihän on ihastuttava kesäkaupunki, että mun mielestä ihan turha mennä mihinkään muualle Suomessa. Tai jos menee, niin voi mennä vaikka Kuopioon. Kuopio on hyvä paikka. Kuopiokin on ihan hyvä paikka, joo. Ja hei, kun nyt on teillä vauva tulossa vielä kerran, onneksi kiitoksia, olkoon. Kiitoksia. Niin häät siirtyi siis vuodella, niin joku pitää häät jossain tässä. Nämähän on siis suosittuja hääpaikkoja näitä tässä rannassa. No katsellaan, että tässä nyt vielä sitten keskustellaan näistä häätonteista, mutta ensi vuonna otetaan häät. Siitä lähdetään, että nyt tälle vuodelle voi niin kuin jättää rauhaa. Nyt kyllähän tästä täytyy niin kuin itse päästä sitten hääkuntoon. Ja häämatkalle lasiin, tervetuloa. Ai kiva, olet tää kutsu, tullaan teille. Joo. Mä teillähän on se vieras huonossa. No niin, kato. Niin on, no niin, kato, mutta hei, lastenhoitajana olette sitten, kun me mennään syömään, näin kun me katsojaa ja kyllä, näin. Joo. On hyvä tämä, kiva juttu, tämä on sovittu. Ei, no tähän on ja hyvä tästä opettaa. Taas revitään kyllä juuri. Hei, kiitos Vappu ja oikein ihanaa kesäloman loppua. Ja sitten me jäädään odottelemaan sun ohjelmaa, joka alkaa siis lokakuussa. Avalla kyllä, erilaista ajatella. Hyvä, kiitos. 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 Mulla ei nyt mitään, mitä mä voisin tehdä noin. Nyt se on loppu. Se on sitten siinä se routsa. Mulla on vähän semmoinen haikea fiilis, että tähän se nyt loppuu. Niin. Tämä meidän yhteinen matkamme. Jälleen kerran. Meillä on ollut ihan mahtavaa. Meillä on ollut niinku mahtavia vieraita. Aivan huikeita. Me halutaan kiittää kaikkia meidän vieraita. Te olette olleet aivan ihania. Ilman teitä tämä
Routse ei olisi ollut ollenkaan sen verosensa. Ei saanut mitään ilman teitä. Niin. Ihania, te olette esitelleet aivan ihania paikkoja, ihania uusia kesäkaupunkeja, pieniä sellaisia, ettei kaikki tarvitse olla niinku aina jotain niinku Helsinkiä, Tamperta tai Turkua, jotka me ollaan myös esitelty. Mut siis me ollaan nähty vaikka ja mitä, kierrenty ja kaarrentu ympäri ämpäri Suomea. Siis ihanaa. Ihanaa. Niin. Oltais haluttu esitellä vielä paljon enemmän, jos olisi ollut aikaa. Oltais mennyt tuonne Lappiin ja kuule tuntureille vaeltaa ja vaikka mitä. Me saatetaan joskus sinnekin niin vielä lähteä, mutta niinku tää oli tämmönen routsu tällä kertaa. Kiitoksia kaikille katsojille, ketkä olette jaksanut seurata mun ja Katrin toilailuja, mitä me ollaan kaikki tää kuule säädetty ja väännetty. Ja ei edes muista kaikkea. Ja tää on niinku tärkeä kanssa, että meidän auto on edelleen ehjä. Yhtäkään kolhuu ei ole missään. Ehkä vähän kuraa joka puolella, kun ollaan tuolla menty pitkin peltoja ja lätäköitä. Mutta hyvin sä oot kuule ajanut. Kiitos niin. Katrille. Kiitos Saulille, että sä oot jaksanut olla mun kartturina siinä vieressä. Siis meillä on mennyt kaikki ihan mahtavasti. Nyt vähän väsyttää, mutta onneksi meillä on vähän aikaa vielä aikaa lomailla ennen kuin sitten taas kaikki meidän tutkat ja kaikki muut jatkuu. Näin justiin. Hei kiitos ja arvakkaa mitä mä aion nyt tehdä. No. Jättää tämän auton tähän ja lähtee lomalle, koska jos mä nyt ajatan tästä, niin sitten mä romutan sen sillä hetkellä, koska se just sanoit, että on nyt ehjä. Joo, mä lähden kanssa lomalle. Se on Katri, morjesta. Ja nähdään taas kuule ehkä puolen vuoden päästä. Niin, ja vähintään niin. Skypen välityksellä. No, mutta Skypen välityksellä tutkat jatkuu, että niitähän me ei lopeteta ikinä. Ei niin, just se on moro. Se on moro. Moi moi. Pakkohan toi auto.